Pitäisikö mitään yksi lämmittely tossa eka? Ei mitään lämmittelyä, se on ova. Voidaan nyt saada se yksi PC-voitto tossa. Ladatammat selkeä äänestys. Jetpack, vois alkaa testailemaan tota vähän enemmän. Konsolivaisen sponsoripelejä, jos ne on illalla. Aha! Voinko mä nyt oikeesti tappaa, että... Mikä se on? Missä se snipu on? Tuolla. Lata! Ahai mun matskuja, no niin se oli sitten rippi. Eli mä lähden tekee tämmöstä temppua. Josko sillä... Just niin. Missä ne luudit tossa tommonen? Se on tossa ilmeisesti alla. Oi vitsi, hienoa. Hei, jotenkin tuntuu, että tatsi taas päällä. Tai sit vaan, me oli vaan no boy. No mikä se? Siis missä servuilma onko täällä tämmösiä nopoja? Aini mä oon niin lomilla servuilla. Mä en osaa tätä oikeesti. Ai mitä kävi? Paha perkele moka. Ei mul... Mä en oo vielä hirveesti käyttänyt tätä jetpackia, ne ei pyydy saakeli osaa. Kyllä mä aika paljon lämää tehtiin sen kuitenkin. Mut se teki niinku kans muhun aika paljon niin. Ehkä nyt kämpärätään. Many months later. Sitten täällä on sellainen vihollinen. Jes, mä osuin siihen. Mitä pelaajia täällä oikeesti on? No niin. Tullu mennään hengissä. Hei, saatiin se yksikin challenge nyt tehty. Siellä on toi yksi, no niin. Ja tuolla on toinen. Toi on varmaan vähän voimakkaampi kuin toi, mutta... Sille ei ollut armoria. Yts. Jone on melkein mulla. Melkein riitä. Eikö olikin siellä armori? Aha!
ei sillä ollut helttiä. Hei, 1-1 ja eka kertaa top 2:ssa PC:llä. Vittu, tää on joku builderi. Vittu, jos se sniputtaa mun, no niin. Ui saakeli! Mitä 11 panosta? Ei herra estäs. Pitää hakea vähän lisää. Ne on niin hyvät seinät. Ui vitsi, ui vitsi. Hei, jumpperi! Pitkästä aikaa tota ei näkynytkään. Oho! Tulisko tästä se voitto? Riittääkö? Eka PC-voitto, eka peli tänään, eka peli viikkoon. I still got it. Hyvin meni. GG. Big bad wolf.